Niin mä ajattelin niitä, jos juhannusviikolla keskiviikkona tulisi illalla. Joo. Ei, mihinkä meet? Kyllä sitä. Olipas sulla terävä kyllä. Pureksä? No joo. Tuo on justiin se. Joo. Ai. Mikä päivä yksi otti sun kädestä kiinni, kun sä panit sitä pois, niin veri tirskahti kädestä. Justiin johonkin käden päälle jonkun verisuonen kohtaan. Joo. Hei, tuu näkysälle. Mitä se teki? Noin. Ja mitä sä siellä? Mitä sä hairoot ilmaa? Mitä sä täällä ilmaa hairoot? Mitä sä täällä ilmaa hairoot? Mitä sä täällä ilmaa hairoot? Mitä? Kutittaako korvia? Tämä on hyvä, kun tämä muka pesöö joskus varpahiansa. Niin. Näillä on tosiaan, näillä kahdella on pienemmät silmät, kuin näillä kahdella on paljon iso. Se on meidän kunkku, ei sä tiedä mitään. Yksi päivä mä tulin, silloin oli se laatikko